Ai. Mihin sä kuolit? Siinä kävi vähän sillä, että mä yritin hyppyä. Tätä vaan. Oliko se tänne? Oli. Ja täältä mä en katsottu edes. Kuuleeko sä? Ei oo mitään. Mikä? Shh. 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 Se vaan kuulee ääntä. Olit sä tänne? Se on Tumper. Hyppää sitten suoraan kaiteelle, kun se tulee. Antti kuoli. Tuolla se on. Taisi nähdä meidät. Shh. Shh. Ei se kuollut! Ovi kiinni! Fuck. Tulla kylmä. Ulkona sattaa jo lunta. Banana. Banana. Mitä täällä? Tää te täällä teette? Oi ei. Toi ei kuulosta hyvältä. Tänne! Missä te ootte? Halo? Kuoliks Antti? Tänne! Olli! Auttakaa! Tiedätkö Antti? Auttakaa! Lima! Meillä on huonoja uutisia. Älä! Se on huonoja uutisia, Olli. Olli, älä! Älä! Varo! Saatana. Oh. Ei! Mitä vittua? Joo! Ville, ota, seis. No. Oo hiljaa ja hyppää. Kuule! Hei, sinä! Odota. Seis. Hei, nyt pitää muuten korkeassa. Mikä on taas välius? Antti, hyppää paikalla ja pysy hiljaa. Mikä vittu? Etsitään nopeasti tästä edestä jotain. Juha, onks se missään? Juha! Juha! No. Täällä on fire. Jaa. Mene siitä kautta, jos sä oot saanut kamaa. Täällä on fire. Mene sitä kautta, jos oot löytänyt kamaa. On löytynyt kama, täällä on fire. Mene siitä ulos. Oh fuck. Juu. Mitä sä siellä? Mitä sä? Olli! Nyt kannattaa pysyä sillä puolella. Miksi on nyt niin paljon sun päällä?